vittu. Niin, mikä mies? Houtilaisen Niko, Pieksän mäki. Ikä on? 28. Ja painoa on? 130 kiloa. Ai samperi. Miehen painoinen jo. Kyllä. Nyt on jumpat tehty. Missä on tullut isoimmat kehitykset tämä kevään ja alkuvuoden aikana? Missä huomaa? Vetämään sä oot ollut hyvä ja no kivissä sä oot ollut kova. No viime syyskuussa lähdettiin maastalossa maksimi oli 2.30. Se tänä päivänä rupeaa olemaan 3.60. 3.50 on vetty ja kunto nyt näyttäisi sille, että se 3.60 on otettavissa ainakin. Atlaskivet on mennyt paljon eteenpäin. Siellä lähdettiin syksyllä kanssa sitä saakilokivestä ja ei tuossa 2.15 ole kaukana ollut. Että kunto lupaa ihan hyvä tälle kesällä. Joo, se vaikutti hyvältä. Pidetään tällä kertaa lyhyenä tämä, mutta kerro vielä, mikä on Laukaan sataman kisojen paras laji? No kyllähän se maastaveto ja atlaskiveto. Kyllä. Jos saisit valita, niin missä muodossa olisi atlaskivet ja maastaveto? Niin kuin, olisiko nouseva, olisiko sarja vai olisiko maksimi vai mikä olisi? Se on hyvä, kun kisossa vaihtelee. Se on lajin suola, kun se vaihtelee. Niin. Ei ole aina sitä samaa kuin. Yes, kyllä. Eli kaikki otetaan vastaan, mitä tarjota. Hei, mahtavaa. Kiitoksia tästä ja ei muuta kuin nähdään kisoissa. Hyvä. Kerrohan, kuka sinä oot? Mikä mies? Joo, Mehtälä Jarkko, Haapajärveltä. 37-vuotias. Vähän tämmönen uudelleen aloittanut voimailija. Tuolla on 16 vuotta sitten on eka kisa käyty ja 2016 vuoteen asti siinä niin kuin enämpikin. Ja paljon silloin noissa keveemmissä sarjoissa, alle 105 mentiin. Ja 5 vuotta sitten tuossa erilaista reeniä ja puolimaratonikin tuli sinne juostua pari vuotta sitten
sitten. Ja mut siinä sitten vaan kunto lähti kirimaan ja kaverin kanssa saunottiin ja sanoi, että mitä ihmettä sä johonkin maratonille meinaat, mies on elämänsä kunnossa. Ja pari päivää siinä tuumattiin ja lähdettiin, että nämä me vielä parin vuoden projekti tehdään. Ja aika hienosti on vielä niin kuin vanhoilla päivillä, vaikka ei vielä vanhaa edes ole, mutta niin kuin saanut kuntoa sitten nousuun. Tässä nyt mennään elämänsä kunnossa ja katsotaan, miten kauan jaksellaan painaa. Kyllä, kyllähän tästä nyt ihan jo sivusta katsoen ainakin huomasi, että kyllähän sieltä ruutia löytyy. Että, niin, ehkä se semmoinen pieni puolimaratoni väli tuossa tekee ihan hyvää lihaksistollekin. Joo, kyllä se teki. Ja siis niinku semmoinen peruskestävyyskunto, mitä olisit koittanut pitää ylläkin, että vaikka on tämän kokoinen, niin se niinku peruskunto, peruskestävyys siellä alla, niin kyllä se niinku antaa sulle sitä volyymia, mahdollisuutta treenata sitten kovempaan ja palautumiseen niinku vonkuun. Kyllä. Niin onko monet kisat tähän vaiheessa niin kuin tulossa? Ootko miettinyt? No Suomen vahvia nyt tälle vuodelle, mitä kohti niin kuin tähtäillään. Ja sitten tämä sataman vahvin kisa, tietysti kovimpina. Toinen 7. sitten Haapajärvellä meillä kotikisa, mutta tästä katsoa, että kuitenkin, että vielä kilpaileeko itse siinä vai vaikka keskittyykö sitten siihen järkkäilyyn, että siinä kuitenkin niinku tahtoo viestää fokusta siitä kilpailemista, se, että joutuu kuitenkin järkkäilleen kisaan. Ja silleen, mutta ei nyt ainakin. Kyllä, ja siinä on kovia kisoja, ja sitten kun niissä vielä pärjää, niin kyllä siinä on tekemistä ja tavoitetta ihan kyllikseen. No kyllä joo, ja sitten kun kuitenkin tässä niinku töitten ja perheen ehdoilla hommaa pitää mennä, niin ei sitä joskus silloin nuorempana enemmänkin kun 8 kisaa tuli kesään painettua, niin se on aika kovua hommoa. Kyllä. Sitten niin ja varsinkin vielä niistä taisi olla 5 alle 105 ja niin painovajat väät, niin kyllä se niin rupes tuntuu, että vähän rennommi tosissaan, mutta ei totisena vetää tätä. Kyllä. Sitten vielä viimeinen kysymys, mikä on suosikkilaji sataman vahvin kisoissa? Mitä odotat eniten? Kaikki on tosi kivoja lajeja siellä. Ehkä niinku vielä tietysti niinku tämän päivän perusteella ja muutenkin niinku totta kai toi punnerus on semmonen, mutta kivoja on kyllä kaikki, että niin ei siitä merkkari ole tietysti itsellä semmonen bravuuri ollut aina. Nyt se toki yhdistelmänä, mutta ehkä jos niinku sitten taas toisesta päästä kaivaa, niin toi pussukaan heitto on semmoinen ei niin suosikkilaji. Kyllä. Hei, kiitoksia tästä ja ei muuta kuin nähdään satamassa. Kiitoksia. Tulkohan kattelemaan.